Aloitetaan ristiistunnassa. Pyöräytä hartiat pari kertaa taakse. Tasaten hengityksen. Ja ala venyttää niskaa puolelta toiselle hitaasti. Pikkuhiljaa omassa tahdissasi. Oikealta vasemmalle ja vasemmalta oikealle. Hengitellen syvään. Pidä kuitenkin selkä suorassa. Ja tuon nyt pää ylös, pyöräytä hartiat vielä kerran taakse ja risti nyt sormet selkäsi takana ja pyöräytä hartiat uudelleen taakse. Tämä liike avaa hyvin rintakehää, joten toista se vielä pari kertaa samalla kun vedät käsiä itsestäsi poispäin. Hengittele rauhassa. Toista vielä kerran. Ja suorista jalat ja paina kädet takanasi lattiaan. Jalkapohjat maassa ja noustaan seuraavalla sisäänhengityksellä pöytäasentoon. Puske lantio irti lattiasta ja pysy tässä. Anna niskan valua taakse. Ja pään retkahtaa. Ota tässä syviä sisään ja ulos hengityksiä. Laskeudu alas. Ja nouse nyt seisomaan suorin jaloin. Seiso suorassa ja risti jälleen sormet selkäsi takana ja ulos hengityksellä. Taivuta eteenpäin ja anna käsien tulla pään yli. Ja anna lattian maan oma painovoima tuo käsiä lähemmäs lattiaa. Niska rentona ja hengittele. Nouse nyt taas ylös ja tule seisomaan suorin jaloin. Tehdään kotka-asento, eli tasapainoiluasento. Polvet yhdessä, laskeudu hieman alemmas ja nosta ensin oikea käsi vasemman käden alle ja paina peukalot leukaan, pyrkien saamaan kämmenet yhteen ja laskeudu jaloillasi hieman alemmas, polvet yhdessä ja tuo oikea jalka vasemman yli ja pyri saamaan oikean jalan varpailla kiinni vasemman jalan pohkeista. Vapauta asento ja tehdään se nyt toiselle puolelle. Laskeudu kyykkyyn, polvet yhdessä ja tuo vasen käsi oikean käden alta. Risti kädet ja tuo vasen jalka oikean jalan ylitse ja pyri varpailla kietomaan vasen jalkasi oikean jalan ympäri. Tämä ei ole välttämätöntä, mutta voit pyrkiä siihen. Hengittele tässä.
ja vapauta itsesi tästä rutistuksesta. Ja laskeudu taas lattialle ristiistuntaan. Pyörittele niskaasi puolelta toiselle. Ja nosta pää ylös. Tehdään seuraavaksi hartiaseisonta. Paina hartiat tiukasti lattiaan. Pidä niska suorassa ja nosta jalat ilmaan. Pidä keskivartalo tiukkana ja pyri pysymään tässä hetki. Voit tukea käsilläsi alaselkääsi samalla kun pyrit suoristamaan jalkojasi. Jos sinulla on mitään niskaongelmia, ole itsellesi hellä tässä asennossa, äläkä pysy siinä liian kauaa. Voit laskeutua kokonaan alas tai sitten tuoda jalkasi pääsi yläpuolelle ja viedä kädet, pitää ne joko alaselällä tai venyttää niitä. Hengitellen tässä. Ja pidä tämä tai jatka asentoa vielä pidemmälle tuoden polvet alas lattiaan vasten kyynärpäitä, olkapäitä. Ja missä vaiheessa ikinä olitkaan, niin tule nyt hitaasti ylös ristiistuntaan. Pyöräytä hartiat kertaalleen vielä taakse ja tehdään kotka-asennon kädet vielä kerran. Tuo oikea käsi vasemman käden alta ja pyrit tuomaan kämmenet yhteen. Rutista käsiä yhteen ja pyri erkaannuttamaan lapaluut toisistaan. Anna niskan levätä. Paina päätä alemmas. Tunnevenytys. Ja nosta pää ylös. Ja sama toiselle puolelle. Vasen käsi tulee oikean käden alle. Pyri saamaan kämmenet yhteen, rutista käsiä yhteen ja erkaannuta lavaluut toisistaan. Anna niskan venyä. Pää tulee alas. Vapauta kädet ja tuo kämmenet matolle. Kasva pituutta, pyöräytä hartiat taakse. Hengittele tässä. Ja olemme valmiita.